Menkääs nyt, niin mä saan videokuvaa teistä. Hirvi. Mitä ympyrää te menette? Piiri. Opetetaan heti lapsesta lastenleikit. Älä koske siihen. Eikö toimi sähkö? Toimii. Toimii, hyvä. No mut toi oli tommonen sopi. Ai ei vaan sattuu, voi. Ota sit äänet pois siitä. Joo. No mut toi oli tommonen ihan hyvä, että sai tommosen pienen. Vähän oppii nää langat. Niinpä.